Korviini on kantautunut huhu, että Gilbert ja Sullivan tuo loistava musiikkiduo. Kyhäsi vielä yhden musikaalin ennen kuolemiaan. Kerrotaan, että tämä musikaali katosi eikä sitä siis esitetty. Mutta jos ystäväni Philip ja Jean-Claude ovat oikeassa, niin meillä on tuo kadonnut musikaali. Niinkö? Aha, tässähän se on. Tässä on. Gilbertin ja Sullivanin kadonnut musikaali. Me oui. Oi, kuinka hienoa. Näyttäkääpä sitä. Tässä se on. Gilbertin ja Sullivanin teos Lylle, lempeä viikinki. Musikaalin näyttämökirja. No niin, nyt koittaa historian havina hetki. Olipa kerran eräs pieni merenrantakylä, jossa asusteli joukko viikinkejä. Huomenta, Marsa, kuis jaksellaan? Moi, moi aivan hyvin, haen haraldi vaan. Enpä on nähnyt. Se uuttako ois? Olavko myös? Ne karkas taas pois. Voi miksei fiksumpia oltu ja menty kunnan naimisiin. Mut valittiinkin lurjukset, ne aina purjehtiin. Oppiaika kaikki. Siis viikingit on. Joopa joo, ne merten kauhut on. No niin on. Ja niillähän on tunnelma verraton. No näin on. Elämä meil siksi on niin onneton. Ja vaimona viikingin kunniton. Olo on usein niin lohduton. Ja joskus harmittaa, kun viikinkin me jäätiin kertakin. Ai, noitakin näkee. Mitäköhän ne tällä kertaa tuo? Hei, tuolla on sun vaimos, Olav. Jep, ja sun vaimos, Harald. Oi joku, niillä on varmaan ollut ikävä meitä. No, tietysti on ollut. Sehän on päivän selvä. Vikingi. Urhea mies, merten kauhu on. Ja kingi. Ja meillähän on tunnelma verraton. No niin on. Elämä meil siksi on niin huoleton. On, on. Annet me laiva lastattiin. Sitten ne kaikille jäiskeltiin. Mä sainkin uuden telkkarin. Ei hauskepa on iha. Vikingi. Joopa joo, ne merten kauhut on. No näin on. Ja niillähän on tunnelma verraton. No niin on. Ja elämä meil siksi on näin on. On. Taas sainsa kovasti ryöstettiin. Miksi mä meninkään naimisiin? Sitten ne kaikille jäiskeltiin. Yeah.